Morjesta, niin tää on eka YouTube-video, joka menee sinne nettiin sillä lailla. Ja mä en nyt oikein viitti kertoa oikeita nimeä, ettei tästä tuu sitten mitään ikäviä juttuja YouTubessa ja tällä. Eli en kerro nimeä, enkä sukunimeä, enkä toista nimeä. Mitäs tässä on vielä sanottavaa? Kulmani on Brooselissa. Että sillä lailla. Ja ei viitti oikein näyttää enempää naamaani tässä videolla. Tai niinku silmää. Älä tuoda pelkona. Tarkoitan niinku silleen joo tää silmä, mutta eri niinku suunnilleen tämä jos pilkua. Kuitenkin niin tää on mustana kun mä voin. No joo, ei vitsi. Ei. Saattaa vain myös mitään silmäpysyt olla mustana kun mä oon valvonut taas liikaa. Mut siis, ja täällä on niinku jotain mun tuttuja YouTubessa. Esim. Mun serkku on omalla hahmolla. En muista mikä se hahmon nimi on ja mun kaveri on mikä se täällä. Mikä tää YouTuben nimellä joku karkkitähtönen englanniksi mikä se on. Caramel Star vai mikä se on myöskin. Sillä lailla. Kauhean iskeä. Mun yksi hevonen saattaa niin sitten no jossain vaiheessa tonne meetmustiteetaan. Silleen. Tää video ei oo sitten mikään paras kuin. Tai jälleen. Ja mulla on maailman lämmin puhelin Nokia C5. Näkyykö tää täältä? Joo, takauksen on koristellut jättimäisellä kädellä. Tää on se kamera. One Directionin luis. Niinku näkyy. One Directionin luis niinku tässä lukeekin. Ja tossa sivussa olemme missä toisimaan. Niin. Tossa 1D, kunhan mä en osaa sen oikein. 1D. One Direction. Tää on normaalisti semmonen päskä. Ja sillä lailla, mutta tai siis ei. Tai unohtakaa. Kuitenkin mun isoveljeni on täällä YouTubessa usein laukoilla, mutta en viitti kertoa sen enempää ja kumpas ei näkisi tätä videoa. Mitäs tässä nyt vielä sanois? Tää vähän sitten pätkii. Silleen siksi mä laitoin aurinkolastit, että jotkut kaverit ja isoveli tunnistaa mua sille. Kuitenkin tämmönen apinavisio kuitenkin. Nyt kuitenkin. Moikka! Seuraatteko muuten Young Man Cashmania? Se on hyvä sarja. Moikka!